No niin, nyt tässä olen minä Hiin itse täällä päin. Mitäs asia teillä on? No ei mulla mitään täällä asiaa mitään ole. Kyllä, teillä on jotain asiaa, kertokaa heti rauhallisesti vaan. Mitäs on asiaa? Vai eikö ole mitään? Mitä, katsos tuonne. Mitäs tuolla tapahtuu? Voi ei. Tänne kuule, ei jää tähän kuule. Miten niin muka ei jää tähän? Annasko mä näytän teille yhden asian täällä päin? Katsos tuota. Tässä näette, että tässä on ydinpommi menossa. Ei täällä niitä pommeja nyt tarvita. Mitä sinä oikein täällä teet? Kysyn ensin. Minä olen tässä vain menossa kävelylle. Vai onko muuta tekemässä? Mitäs tuolla töllää? Mitäs te oikein hoisette? Kuules nyt, tämä mies ei anna periksi. Noin. Se oli tässä.